On tosi henkilökohtainen sarja. Siellä on omia lapsia kuvissa, oma vaimo. Täytyy kiittää kärsivällisyyttä ja lähteä mukaan tähän. Oikeastaan tämä oli oma projekti, että lähdin tekemään selkeää sarjaa. Tosi iso kiitos kanssakilpailijoille koko hommasta. Kaikille kollegoille, eli tuonne riviin. En mä osaa sanoa muuta kuin tosi onnellinen on kyllä tästä. Kiitoksia hirveästi. Noin, kiitoksia meidän puolesta. Tuonne meidän näyttelytilaan Antin kuvat nostetaan parhaillaan esille, eli siellä on ollut tyhjä tila, jossa luki vain vuoden muotokuva 2013, mutta nyt tiedetään, kenen kuvat sinne tulee. Suomen ammattivalokuvaajat kiittää. Täällä luovutetaan seuraavaan palkintojen jakoon, eli Finfoton puolesta luovutetaan